Tervetuloa tähän pieneen panoramakuvaustutoriaaliin. Tänään yritetään ottaa kahdenlaista erilaista panoraamakuvaa, lopputuloksena suunnilleen samanlainen kuva. Meillä on kaksi erilaista laitosta käytössä, kaksi erilaista linssiä ja kaksi erilaista tapaa millä kuvata. Eli ensimmäisenä me käytetään Canonin EOS 1 Mark 4 runkoa ja sitten meillä on linssinä Canonin 14 mm systeemi. Ja toisena kamerana meillä on pienempi Canonin 5D Mark 2 ja siinä on Sigman 8 mm kiinteä linssi. Ja että tämä ei kävisi ihan liian helpoksi, niin tällä laajempikulmaisella linssillä me käytetään kolmijalkaa kuvauksessa. Ja sitten taas tällä pikkusen suppeammalla niin ammutaan vapaalla kädellä ja katsotaan miten se onnistuu. Eli ilman kolmijalkaa, ilman mitään muita apuvälineitä. Ja tarkoitus olisi ampua ulkona, eli siirrytäänpä sinne. Eli tässä meillä nyt on ensimmäisenä testissä tämä Canonin 5D Mark 2 8mm kiinteällä linssillä. Ja siinä on kaukolaukasimena tuommoinen Hähnelin Kompi TF. Ja panoramakuvaus päänä on Nodal Ninjan Ultimate R10. En tiedä näkyykö se tässä, nyt on niin kirkasta täällä. Ja ajan säästämisen vuoksi on jo säätänyt jalan suunnilleen kohdalleen, eli se on vaaterissa kamera ja jalan suhteessa. Sitten jalat on säädetty sillä lailla, että ne on mahdollisimman kapealla. Eli ne ei ole venytetty ihan ääriasentoihinsa, jolloin se kameran jalka ei tule niin paljon noihin kuviin. Ja ei muuta kuin otetaan kuvat ja katsotaan miten käy. Eli muutama tärkeä juttu mitä pitää muistaa, eli linssi on täysin manuaalisäädöillä, kamera manuaalisäädöillä. Eli katsotaan vaikka live viewn avulla se oikea tarkkuussäätö. Sen jälkeen tarkistetaan, että kaikki on manuaalilla, että siellä ei ole mitään automaattista. F-lukuna mulla on tuossa 8 ja sitä on yleensä käyttänyt tällä linssillä, se on aika optimi hyvä. Eli tarkkuuspisteet suunnilleen pysyy aika hyvin vaaterissaan sekä kauas että lähelle. No iso arvo voisi tietysti pikkusen tiputtaa sen tänne ulos vähän ehkä liikaa. Katsotaan mitä se antaa. 1/800. Tää on varmasti aika hyvä, niin kokeillaan tästä. Nyt se ei tietysti enää ole vaaterissa, kun menin nykimään tätä jalkaa, mutta äkkiähän se säädellään. Noin. Eli siinä on se ensimmäinen setti. Se oli näin helppo ja näin nopea. Ainut mitä nyt ei otettu, niin ei otettu nadirikuvaa, eli maasta, mutta yleensä sitä en ole tämmöisessä tapauksessa ottanut, jossa me voidaan helposti pätsäillä fotarin avulla se piiloon. Ja sitten toi toinen kamera, eli kokeillaan miten tällä käy. Eli siinä oli kiinteä 14 mm, eli kuva-ala on aika paljon suppeampi, jolloin me joudutaan vähän kikkailemaan. Ja nyt mikä tässä hommassa on tärkeä, niin sama homma, kaikki säädöt manuaalille. Ja nyt kun en näitä ennakkoon tuossa säätänyt, niin tässä menee hetki räpeltäessä. Etsitään se suunnilleen se oikea valoarvo sieltä. Ja sitten tietysti tuo tarkennuspiste. Ja nyt jos sattuisi tosiaan sillä lailla, että ei ole kameran jalkaa eikä mitään mukana apuvälineitä. Yksi vaihtoehto on se, että sidotaan tähän linssin ympärille pieni nauha, joka roikkuu sitten suoraan alaspäin ja yritetään pitää sitä samalla kohdalla johonkin kiintopisteeseen nähden, jolloin me saadaan se nodal pointti pysyä paikallaan.
toinen vaihtoehto on tehdä se näin. Eli otan 8 kuvaa. Yritän pitää ton linssin nodal pointin suunnilleen tuossa kengänkärjen kohdalla. Ja me tarvitaan ottaa ne kuvat pikkusen alaviistoon ja pikkusen yläviistoon, jolloin me saadaan toi maa ja taivas tänne kuviin. Ja aika helppo vaihtoehto on tehdä se näin. Ja sitten samasta kohtaa, mutta ylöspäin tiltattuna. Noin, siinä pitäisi olla kaikki. Eli 16 kuvaa vapaalla kädellä ja 3 kuvalla tuolla kolmijalan kanssa. Ja sitten ei kun koneelle stitsaamaan ja katsotaan miten siinä käy. No niin, nyt meillä on kuvat ladattu koneelle ja ruvetaan niitä kohta käsittelemään, mutta sitä ennen muutama sana näistä käytetyistä linsseistä, millä tuossa ammuttiin. Eli Sigman kiinteä 8 millinen ja sitten tämä Canonin 14 millinen L-lasi. Ja sen verran hinnoista, eli toi Sigman lasi on tällä hetkellä, oliko se 6,5 saasta 8,5 vähän riippuen mistä ostaa, ja tämä Canoni oli olikohan muutaman tonnin paikkeilla tällä hetkellä, mutta nuo linssien hinnat vaihtelee aika paljon. Ja sitten on olemassa myös muita vaihtoehtoja, eli nyt tuli markkinoille joku aika sitten semmonen kuin Samyang 8 millinen kiinteä, eli vastaa Sigman lasia aika pitkälti. Eli tässä kuvauksessa ei ole niinkään tärkeää, onko siinä linssissä autofokusta vai ei. Mieluummin, että ei, niin se on aina parempi. Mutta sitten semmonen, eli me käytettiin tätä Sigmaa nyt tuossa 5D Mark II, eli täydenkennosysteemissä, ja sitten tätä Canonin omaa linssiä käytettiin pikkusen pienempikennosessa Mark IV. Ja me oltaisiin voitu tehdä toisinpäin. Oltaisiin heitetty toi 8 millinen siihen pienempikennoseen, jolla me oltaisiin päästy vähemmällä kuvamäärällä. Eli nyt me jouduttiin kuvaamaan 8 kuvaa tiltattuna alaviistoon ja 8 kuvaa tiltattuna yläviistoon. Ja me oltaisiin voitu myös tehdä semmonen juttu, minkä tein omalle 10 milliselle Sigmalle. Eli kuten näkyy, niin tässä linssin ympärillä on tämmöiset lärpäkkeet. Ja tää jo itsessään kroppaa sitä kuvaa jonkun verran. Eli noista pääsee eroon parilla näppärillä tavalla. Eli joko sahaa ne itse rautasahalla, niin kuin minä tein 10 milliselle, tai sitten lähettää, muun muassa Saksassa on yksi palvelu, joka tekee tätä sahaamista. Saa aika hemmetin paljon siistimmän jäljen kuin itse sahaamalla. Ja heillä on semmoinen palvelu siinä vielä, että jos ne pilaa sen linssin, jota ne ei ole vielä kertaakaan tehnyt, niin he lähettää sitten täysin uuden linssin. Eli sillä oltaisiin saatu vähän vähemmäksi sitä kuvamäärää. Mutta me nyt haluttiin testata, että mitä se voi olla niin kuin vaikeimmillaan ja mitä se voi olla helpoimmillaan. Eli tuollahan me päästiin tuolla Sigman 8 millisellä niin 3 kuvalla. Ja kuten näkyy, niin tässä ei ole mitään lärpäkkeitä linssin ympärillä. Ainut mitä tämä tekee, niin se aiheuttaa jonkun verran erilaisia linssin aiheuttamia heijastumia, mutta se ei tässä 360-kuvauksessa ole tärkeää, koska ne saadaan sieltä aina pois. Ja siinä on nyt, niin kuin näkyy tuossa linssin ympärillä, niin siinä on Nodalin ja R10 panoramakuvaus päätä varten olema tuommoinen rinkula, minkä takia ei nähdä noita muita speksejä tuolta alta. Tämä on näppärä panoramakuvauksessa, eli me saadaan ne nodal pointtien ja kaikkien muiden säädöt tähän linssiin suoraan, eli ne on kaikki suunnilleen kohdallaan. Ja mikä myös on etu, niin me päästään helposti kamerasta vaihtaa linssiä. Eli jos kuvaa jotain muutakin ja on vaan se yksi runko olemassa, niin ei tarvitse sen takia ostaa toista kameraa, että pitäisi päästä kuvaamaan. Eli muissa panoramakuvauspäissä, jos niitä googlailette ja kattelette, niin ne on aika pitkälti tämmöisiä taittuvia
isompia päitä, jossa se kamera on hyvin tarkkaan laitettu kohdalle ja sen kun kerran ruuvaa siitä irti, niin menee aina oma-aikaisesti laittaa se sitä takaisin. Mutta nyt lähdetään stitsaan ne kuvat. No niin, nyt ollaan kuvat saatu ladattua koneelle ja seuraavaksi ruvetaan sitten tuolla ohjelmalla stitsailemaan niitä yhteen. Eli itse käytän tämmöistä kuin PTQuI Pro ja näitähän on muitakin vaihtoehtoja, että fotarilla voi jonkun verran yhdistellä, en kuitenkaan suosittele sitä tähän 360 panoraamojen tekoon, se on pikkusen kankea. Yksi suosittu on semmoinen kuin Hugin, miten se nyt sitten lausutaankaan. Mutta tämä PTQuI Pro on yksi tämän hetken ehkä parhaista ohjelmista. Päivittyy suhteellisen usein ja tähän tulee koko ajan kaikkea lisää. Okei, eli tuolta ladataan kuvat. Valitaan oikea kansio. Eli se on mulla tuolla työpöydällä 360 panoraamakuvamateriaalit ja mulla on siellä nyt parissa kansiossa kuvia. Eli on tuosta ensin noin Mark 2 tehdyt kuvat, eli täydenkennon 3 kappaletta kuvia. Olen tehnyt pienen käsittelyn niille. Jos teette käsittelyjä ennen stitsausta, niin pitää vaan muistaa, että ei tee mitään erikoisia säätöjä tai semmoisia säätöjä, että ne poikkeisi toisista kuvista, eli kaikki samat säädöt pitäisi kopioida sitten muihin kuviin. Tuosta avataan ne, ja nyt täällä on rastri, että se tunnistaa automaattisesti kameran exit-datan, jos mahdollista. Se voidaan myös käsin säätää. Mutta nyt se tunnistaa, että siellä on 180 astetta toi kulma tuolla linssillä, niin kuin näkyy kuvista. Tuosta Align Images. Nyt se käy analysoimassa ja pistää kontrollipisteitä sun muita ja sitten se tekee tämmöisen heikkoresoluutioisen esikatselukuvan. Ja tästä nyt kun katsoo, niin se näyttäisi aika hyvälle. Eli siellä ei ainakaan näin pikapuolisesti virheitä ole nähtävissä. Ja sitä alapuolen kuvahan meillä ei ollut, eli tämä me käsitellään sitten yhdellä toisella ohjelmalla pois täältä. Pistetään se kiinni. Sitten täällä on näitä välilehtiä kaiken näköisiä, mitä tälle voidaan tehdä. Mutta nyt en aio käyttää mitään muuta välilehteä. Tai käyn itse asiassa katsomassa vielä, tuosta lyön optimoinnin ja laitan HDR-kuva mahdollisuuden päälle ja painan Fusion Settings, eli saan semmoisen tarkempi resoluutioisen esikatselukuvan. Eli tätä ei kannata tehdä loppuun asti, eli tällä voi kyllä kurkata, että näyttääkö se kuva tarkempi resoluutioisena hyvälle. Eli tässä ei ainakaan pikapuolisesti näy mitään ihmeellistä korjattavaa. Rasti pois. Sitten täällä Create Panorama-välilehdellä me voidaan määrittää vähän kaiken näköistä. Eli nyt jos me otan tuon linssin antaman maksimiresoluution tälle kuvalle, niin se on 7372 kertaa 3686. Mutta me käännän sen väkisin 8 tonniin tässä tapauksessa. Sitten me on määrittänyt file-formaatiksi tänne. Se tekee Photoshopin large-tiedoston ja se blendaa sen kuvan ja tekee myös layerit, koska me haluan päästä säätämään niitä myöhemmin. 16-bittisenä se on varmaan ihan ok. Ja se tekee tuon nyt tommosen oletusnimen, sitä voi vaihtaa jos haluaa. Mut tehdäänpä se panoraama ja katsotaan mitä tulee. Eli tää tulee suhteellisen nopeasti, mutta kuitenkin menee jonkun aikaa, niin palataan kunhan tää on valmis. Okei, nyt meillä on kuva valmiina. Sitten käydään vaan etsimässä, minne kansioon se tallensi sen. Löytyy varmaan tuolta. Eli 436,2 megaa. Se tämmöisellä nopeammalla koneella taipuu aika helposti, mutta sitten jos lähdetään tekemään esimerkiksi kannettavalla, niin on aika tuskaisen hidasta. Okei, eli nyt meillä on kuva auki fotarin layereinä. Ja me voidaan nyt käydä katselemassa, että jos näyttää siltä, että jossain on jotain virheitä, niin voidaan sitten korjailla. Ja tämä on oikeastaan yksi helpoimmista tavoista korjata jälkeenpäin, eli
jos nyt olisi sattunut sillä lailla, että tässä olisi jotain ihmishahmoja tai muuta, niin me voitaisiin korjailla virheitä helposti. Eli pitämällä shiftiä pohjassa ja klikkaamalla layerin mustaa osaa, niin me saadaan kyseinen layeri täältä näkyville. Eli voidaan näitä reunoja, kuvan reunoja tarkastella, että onko niissä stitsausvirheitä. Ja nyt tässä kyseisessä kuvassa ei näyttäisi olevan yhtään, joten flatten image ja sen jälkeen tallennetaan se semmoisen muotoon, mihin halutaan. Minä olen itse suositellut diffiä ja se menee sinne. Eli nyt meiltä löytyy se sama kuva hiukka pienempänä ja diffi-failina. Ja nyt sitten tehdään se toinen kuva, eli Mark 4 ammuttu 16 kuvalla, eli 8+8 ylä- ja alapuolelle tiltattuna. Ja katsotaan mitä se sanoo. Eli valitaan kaikki ja avataan. Ja nyt kuten näkyy, niin täällä se tunnistaa, se on 14 millin linssi. Ja mehän otettiin sillä lailla erikoisesti nämä kuvat, että niin käännyin ensin suoraan 4 suuntaan. Sen jälkeen käännyin pikkusen ja taas 4 suuntaan. Eli en ottanut loogisessa järjestyksessä näitä kuvia. Kuten näkyy näistä, jos näkyy. Mutta tämän ohjelman pitäisi automaattisesti osata ne stitsailla yhteen. Mutta katsotaan miten siinä käy. Eli nämä on kaikki vapaalla kädellä ilman kolmijalkaa otettuja kuvia. Ja tämä esikatselukuva muodostuu suhteellisen nopeasti. Mutta siitä tietysti on vähän vaikeampi vielä kertoa mitään virheitä, mutta katsotaan miltä se näyttää. Nyt se vielä pikkusen aikaa niitä tuossa tekee ja blendailee. Okei, eli tälleen äkkipäätä katsottuna, niin huomaan, että tässä kun oli auto aika lähellä, niin tonne on jäänyt pieniä virheitä. Tuolla näkyy pieni stitsausvirhe, eli kamera on liikkunut eteen tai taaksepäin aavistuksen verran. Tuolla on pieni virhe. Samaten tuolla puuttuu kontin päältä tai kontin tuosta kulmasta pieni pala. Mut näitä on helppo sitten korjailla, eli yksi tapa on, tuollakin on näköjään vielä pieni virhe. No, ei mitään, korjaillaan. Yksi tapa on mennä sitten tänne control pointseihin ja etsiä täältä ne kuvat, missä ne virheet näkyy, tai niiden niin sanotut risteyskohdat. Eli tämä on yksi, eli tuostahan puuttuu se pieni pala. Ja täällä näkyy toinen. No, tänne ei ole tullut kontrollipisteitä just tohon kohtaan, eli se ei välttämättä nyt osaa oikein stitsata. Me voidaan määrittää tänne yksi piste, ja klikkaamalla se piste esimerkiksi tuohon kulmaan kohdalleen, sen pitäisi automaattisesti osata löytää se sama kohta tuosta vasemmasta kuvasta. Mutta kuten näkyy, se jäi pikkusen tänne oikealle, niin me voidaan napata siitä kiinni ja siirtää se manuaalisesti paikalleen. Noin. Tämä on yksi, mikä saattaa auttaa, mutta tiedän jo nyt valmiiksi, että ei välttämättä auta. Kokeillaan. Eli sama homma, mennään tuonne Project Assistanceen. Eli täällä nyt se muutti focal lengthia tuosta 14.14.27. Niin me saadaan se nollattua, kun klikataan automatiikki pois ja päälle takaisin. Eli siellä on jonkun verran virhettä. Ja tehdään uudestaan tuo Align Images ja katsotaan esikatselussa, että miltä se näyttää. Eli tämmöinen raakasäätö käy tässä suhteellisen nopeasti ja vikkelästi. Riippuen tietysti vähän koneesta. Joo. Joo, eli ei osannut vieläkään laittaa oikeasti. No nyt meillä on toinen mahdollisuus, joka tuli tähän ohjelmaan ihan pikkusen aikaa sitten. Eli me voidaan käyttää tämmöistä maskivälilehteä täällä. Ja me voidaan valita täältä mikä tahansa kuva ja määrittää sille kuvalle, että mitä me ei haluta, että se käyttää siinä lopullisessa stitsauksessa. Tämä on hyvä kuva, koska tässä se kontti näkyy kokonaan. Eli niin haluan palan siitä kontista ottaa nyt pois, nimenomaan sen palan. Eli tämän palan. Eli tuolta
punainen väri päälle. Tuosta voidaan määrittää pensselin kokoa. Ja maalataan tuosta toi pikkuinen kulma pois. Eli nyt se ei käytä siinä lopullisessa stitsauksessa tätä kohtaa ollenkaan. Mennään uudestaan Project Assistance'iin. Klikataan se 14 ja Align Images ja katsotaan miten siinä nyt käy. Noin. Nyt se on blendannut se esikatselu ja kuten näkyy, niin nyt siellä näkyy tuo koko kaari ehjänä. Ja täällä oli muitakin virheitä, eli tuolla alhaalla tuo jalassa on pieni haamu ja tuolla näkyy pieni haamu jostain toisesta kuvasta. Ja siellä varmasti on, jos sukelletaan syvemmälle, tuolla näkyy kontissa pieni rokonen, jos sukelletaan vielä syvemmälle tänne kuvaan, niin sieltä löytyy varmasti niitä pieniä virheitä, johtuen siitä, että me ollaan käsivarrella kuvattu tämä kuva. Mutta nämä kaikki kun korjaa ensin pois, esimerkiksi tuolla mäskin avulla, ja tekee sen jälkeen panoraman. Joo, eli nyt me ollaan se takakontti saatu tuosta korjattua, niin toi haluttaisiin nyt pois, niin helpoin tapa oikeastaan löytää se, että mistä se virhe tonne tulee. Niin laitetaan päälle, eli toi yksittäisten kuvien näyttö, eli se näyttää nyt ne rajaukset, mitkä se ottaa mistäkin kuvasta. Niin me voidaan tämän avulla katsoa, että se on 7 kuva, josta se ottaa nyt sen virheen tonne. Eli kiinni, maski. 7 kuva on valittu, täältä punainen pensseli ja otetaan siitä pieni pala pois, eli ei haluta tota käyttää nyt siinä stitsauksessa. Takaisin ja uudestaan. Kuten näkyy, niin sinne jäi pieni tyhjä aukko, jossa ei nyt olevinaan ollenkaan kuvaa, eli se pitää taas korjata. Eli me tarvitaan ottaa siihen 7 kuvaan takaisinpäin vähän sitä tietoa. Saadaan se pala sieltä uudestaan näkyville. Eli tuota alalaidasta näköjään pieni pala takaisin. Eli taas mäskiin. Ja pyyhkästään tuosta vaikka tommonen. Ei vihreätä vaan erasee piti ottaa noin. Ja ei kun taas uudestaan. Ja tätä sitten jatketaan niin kauan, että kaikki virheet kuvasta on korjattu. No niin, nyt se näyttää tässä blendossakin paljon paremmalta. Mutta tuolla on myös näköjään samanlainen virhe, niin se pitää myös siitä käydä ottamassa pois. Okei, sitten kun ollaan tyytyväisiä lopputulokseen, niin ei muuta kuin taas Create Panorama. Ja nyt haluan ihan mielenkiintoista katsoa, että miten ison se täältä tekisi. Eli 15 757 kertaa 6711 pikseliä. Eli aika reippaan kokoinen tiedosto olisi tulossa meille. Mutta pienennetään sitä pikkusen, pistetään vaikka tuonne 10 000. Ja otetaan edelleen se Photoshopin layereinä. Eli minä haluan siitä layereista käydä nyt korjaamassa muutaman virheen, eli en korjannut niitä tuohon panoramaan. Ja sitten ei muuta kuin tehdään kuva valmiiksi. Okei, nyt meillä rupeaa olemaan valmis kuva. Ja sitten ei muuta kuin aukaistaan se Photoshopilla ja katsotaan mitä layereihin kätkeytyy. Ja kuten näkyy, niin kuvakooksi tuli nyt 685 megaa. Eli ei hirveänkään iso, kun tiputettiin vähän sitä lopullista tulosta. No niin, siinä meillä on kuva auki. Ja nyt nämä muutamat virheet, mitä tähän jätettiin. Eli esimerkiksi tuolta tämmöinen pieni heijastuma. Niin nyt vaan etsitään sitten täältä layereista, että missä se siellä ilmenee. Ja tossa on nyt se layeri, mistä kävi pyyhkäisemässä tätä kontin tietoa pois. Eli ei ole siinä.
tuossa on nyt yksi vaihtoehto, mistä saataisiin pikkusen otettua tietoa. Eli kuten näkyy, niin tuo takakontin alaosa lasi on myös virheellinen. Eli valitaan se leijeri, otetaan kynä ja valkoinen väri ja valitaan tuo musta osa leijeristä ja väritellään se tieto sieltä näkyville. Eli näin saadaan aika helposti korjattua pienet virheet kuvasta pois. Me halutaan toi täppä korjata tuolta, niin tässä vaiheessa lyö Flatten Image, eli leijerit yhteen pakettiin, otetaan tuolta patchi ja kopsataan siihen tietoon, niin se on sillä korjattu. Ja jos sitä haluaa parannella, niin sillä voi tehdä vaikka minkä näköisiä muutoksia. Annetaan tämän kuvan olla nyt näin. Sen jälkeen tallennetaan samalla lailla kuin edellinen kuva. Eli on tottunut tallentamaan tiffiksi. Noin. No, tämän jälkeen meillä on ne panoraamakuvat tiffeinä. Ja tässä vaiheessa ne on yleensä avannut vielä Lightroomilla ja tehnyt pieniä viilauksia. Muitakin ohjelmia näiden kuvien hienosäätöön on. Fotarillakin ne voi suoraan tehdä. Itse olen tottunut käyttää Lightroomia. Ja koska näihin ohjelmien opetteluihin ja tekeihin ja testaamisiin ja sun muihin menee niin tuhottomasti aikaa, niin minä olen keskittynyt näihin muutamiin ja teen niillä sitten kaikki säädöt. Kukin voi käyttää mitä itse haluaa. Tämän jälkeen kun jos ollaan tyytyväisiä kuvaan, niin sitten avataan se tämmöisellä kuin Pano 2 VR. Ja tämä on nyt se softa, jolla sitten tehdään tuo 360 loppu ja korjataan puuttuva ylä- ja alaosa. Ja tähänkin on olemassa muitakin vaihtoehtoja. Tämä ei ole ainut ohjelma, millä tämä homma saadaan tehtyä. Mutta minäpä teen tästä korjaukset ja teen viimeisen flash-systeemin ja laitan sitten sen tonne blogin mukaan näkyville, niin sieltä voi sitten kukin käydä katselemassa. Mutta kiitoksia.